personaggio giovanile. Giovani del Trentino. Vanno beccato pure che la macchina. Come l'ho fatto a beccare? Con la macchina piena di nani. Che poi tra l'altro si è capito, era tipo la Mikä ajoi tänne? No lähinnä Berlusconin tulo. Mehän kaikki tiedämme, että hän on talousrikollinen, lähes diktaattorimainen hallitsija, alaikäisiin sekaantuja, irstas vanha ukko. Eiköhän Berlusconikin niin olisi pikkuhiljaa jo niin aika lähtien. No mutta mitä sä ootte mieltä siitä, että Jyrki Katainen ja on osana tätä konservatiivipuolueiden tätä perhettä? Ei tämä varmaan hirvittävän hyvää mainosta kokoomukselle ole näin ennen vaaleja, että siellä sitten puristellaan kättä ja kaverotaan niin Berlusconin tyyppisten niin poliitikkojen kanssa. Niin. No, kiitoksia paljon. Mitä se olisi siis sulta, että se kuuluu perustuslaki-uudistuksesta? Puhutaanko nyt ihan Suomen asioista? Juu, kyllä. Joo, tästä, kyllä. Mikä on lepäämässä eduskunnassa. Kyllä, on kirjoittanutkin siitä tästä presidentin näkökulmasta. Presidentin valtaa, mitä tulee. Joo, no se on toinen paha juttu, mutta pahin pykälähän on toi mahdollisuus siirtää valta ulkomaille. Joo. Miksi tästä uudistuu mitään? Sehän kiinnostaa kansaa kovastikin. Joo, varmaan voit kertoa vähän enemmän vielä tästä teidän agendasta tässä, niin me voisitte kommentoida. Joo, me ollaan just ilmoittamassa kansalle, että tämmöinen mahdollisuus on perustuslakiin lisätty, että valta siirretään muualle. Ja ihmiset on ollut aika tyrmistyneitä, että tätä ei ole kerrottu. Ja nyt tulee tämmöinen 10 ihmisen aktivistijoukko, joka sitten toitottaa niille, että valta on mahdollista siirtää, jos tämä menee läpi. Niin viittaatko nyt siihen, että perustuslakiin laitetaan tämä EU-jäsenyys? Ennen. Vai? No, mä siteraan lakitekstiä suoraan. No. Eli täysivaltaisuuden kannalta merkittävätkin toimivallan siirrot ovat mahdollisia. Joo. Tämä oli itse asiassa lakitekstin lyhennelmästä, mutta se suomeksihan se meinaa sitä, että voidaan siirtää kaikki valta halutessa mihin vaan. Ja se oli kansainväliset toimielimet, se kohde, mihin se voidaan siirtää. Eli tosi laaja käsite, se voidaan antaa mihin tahansa. Venäjälle ei joo, kieltämättä kuulostaa mielenkiintoiselle. Joo, mutta kansan pitää tietää siitä. Joo. Toivoisin, että pistäisit pienen huomioon, että siellä on myös tämmöinen presidentin valtaoikeuksiakin merkittävämpi juttu, joka kansaa koskevaa. Joo, toi kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta kyllä. Joo. Lupaan perehtyä. Mahtavaa. Kiitos.